Mitä sana arjen turvaa merkitsee sinulle? Se merkitsee lapsiperheille palveluita, terveyspalveluita. Kipeän lapsen vanhempiin vaikuttaa ja heidän kauttaan niin kuin myöskin heidän työympäristönsä vaikuttaa se, että jos lapsiperheiden turvasta ei ole huolehdittu, niin se vaikuttaa laajemmalti yhteen. Olet mukana Harri Helmisen kampanjassa jo toista kertaa. Mitä haluaisit, kun Harri pääsee eduskuntaan, niin mitä asioita pitäisi ottaa esille siellä? Mielestäni Pohjois-Kymenlaaksossa ei ole ollut meillä SDPn kansanedustaja pitkään aikaan ja meidän Kymenlaakson edunvalvontatyö on jäänyt vähän retuperälle siltä osin, joten toivoisin Harrin hoitavan tätä meidän pohjois-kymenlaaksolaisten edunvalvontaa.